On se kovaa. Ei sitten muuta kuin vaan pakkaamaan hommi. Joo, tää koko tirkistelyhomma alkoi 84. Se oli Tepen ideoita, että aletaan tirkistelee tosiaankin, koska viikonloppuisin ei ollut mitään tekemistä ja silloin jouduttiin työttömäksi, että jotakin tekemistä tarvitsi saada. Ja mulla on tässä nyt tämmönen piste, missä mä niin kun keskityin ja mietin kartoista, katselen mihin kannattaa mennä tirkistelemään ja mietiskelen ja pakkailen tavaroita. Tähän on kertonut aiemmasta tilpehööriä, mutta ei kai se nyt niin väliä ole. Joo, kyllä kaikki ruvetaan pakkailee reppuun ja katsotaan vähän mitä sinne tulee tällä päivällä. Joo, mitä tänne reppuun tulee, niin on hyvä tietenkin laittaa sinne ruottiin sanakirjaan, että ei tiedä koskaan, että joutuu sitä ruottalaisten kanssa tekemisiin, kun tää Suomi on kaksikielinen maa. Sitten muistiinpanolainen, että ne on tosi tarpeelliset, tämmöistä pikkusta kivaa tänne saa suutaskuun menee. Ja sitten ennen kaikkea ne tärkeimmät ja visuaalisimmat vehkeet, eli nämä tiikarit. Mä kehitin Tampereen yliopistollisessa keskussairaalassa niin 840, että näkee niin pitkälle kuin pippuri kasvaa. Ne tulee sinne tuohon osastoon ja sitten teippiä, että vähän huudonestaksi, jos tulee jotakin semmosia, että ei ihan meteli kauhean pitkälle kuulu. Ja näppylähanskat. Mulla ei sillipurkkiä ole, mutta kyllä ne saa sitten tuolta sivasta haettua, kun mä tästä pian lähden. Ja näytöpussi, että tietää sitten vähän sinne, mitä sinnekin laittaa. Todistusaineistoa, jos kertyy. Ja ei kai tässä nyt paljon muuta, kun lähdetään reissailemaan. Nyt on aika kiva ilma lähteä vaklailee, että nyt on vähän lämmin ja porukka ottaa vaatteita pois ja mennään parvekkeelle, että täällä alueella on aika kivan näköistä pöönää ollut viikolla. Muuta kun tää niskaa ja paanalle. Joo. Mä menin tonne mettään. Ja kattelee. Oho. Täytyy hommata uudestaan reivaan juttu. Ja katson, että mistä kannattaisi aloitella. Mä lähden nyt ja katsellaan. Joo, löytyi aika kiva paikka, että juu, tuolla on siellä on tyttökoulu ja niillä on liikuntatunti ja ne on pihalla tuossa. Ne on siinä oho.